No joo. No tämä saadaanko vaihdettua tuo. Mikä se nyt on nimeltä? Paineen muuni oli tuota nimeltään tuohon ahtimelle, kun ei kestä oikein polkea kaasua, niin löpi vikatillaan tuommoinen juuttuva siipinen turpa tuota nolla kulumille. Katsotaan, riittääkö mielenkiinto alkaa itsellä värkkiä. Ei tämä ole iso homma, vaan se on vaan hankalassa paikassa. Tämmönen. Autodokilta tilasin siihen tuota. Vermehet. Tätä mutu lamppu, niin näkyy paremmin. Se on tuolla. Mä en tiedä, missä se näkyy. No, meneepä nyt ruutu auki. No, joko tämä alkoi niin vittuilemaan tämä kamerakin. Tuolla näkyy tuommoinen harmaa hattu tuolla. En tiedä, näkyykö tuossa kamerassa. Siellä se on. Se pitäisi kuulemma onnistua, kun ottaa vaan tämä ilmahässäkän tästä veksi. Nää palan purkamaan kahtomaan.
Thank you.
Tätä mä ei sille tullut tulla peräkantossa. Siinähän se on. On ylikin mankka semmonen. Numerohan se ei varmaan ole sama kuin on tarve. Saman näköinen se on justi. Tämän näköinen mööpeli, se on vaan ihan työnnetty nuo. Työnnetty nuo kumiletkut tuon. Siinä on pikkuset haitat on tuossa. Ei isot oo. Katsotaan kummeneekö se, kun tämän laittaa. Ainakin yötuppi videolla. Näitä vai. Niin kuin mulla pihti. Onnistukaan nyt tommosilla pikku pienillä siviilipalveluspihteillä luiruttaa tuolta pois. Saas lähölle. Nyt se lähtee. Se on vähän niinku starttunut tuohon anturin jalakkaan kiinni. Täällä oli järjestelmä ainakin on visu, kun kuuluu tuota painelleessa. Ja niin asento se pitää sitten tulla. Pannaanpa suoraan tuntua. Letku paikalle. On niin huono ja lyhyt muisti, että sitä ei muista. Mennään vielä alkaa merkkaamaan, eiks? No sitkas lähtemään liikkeelle. Laitetaan vähän pihtelä sieltä. Alulassa. Näistähän kun ei tiedä sitten, on, toimiiko nämä vai ei. Nämä nyt on vaan tämmösiä vehkeitä. Se on siinä. Se on siinä eikä missään minihän persiässä. Elikkä siinä on nyt. Gummiletkut on. Tuota voisi ehkä vähän kokkella. Niin kuin loppu ohtalampusta virta. No niin teki. Ja laturi on missä. Tällähän nyt ei mitään muuta merkitystä kuin se, että no ei ja no.
Olipa ne letkut vaan läijää mitenkään. No. Menikö se? No nythän se syttyi taas tuolla. Mitä se värkki? Olipa ne letkut, että ne ei jää läijää. Menikös nyt se meni paikalle? Siitä vielä tuo pikkusen on nafti tämä johto. Nyt naksahti vielä paikalle. Siellähän se on. Turposiipiä kokkelin tuossa ennen. Tuntunut lonksu. Sääsket tuntuu imeskelevän aika tehokkaasti. Tuo tuli jonnekin. Tuotahan minä en irrottanut, kun minä en saanut sitä irti. Tämä se pitää tämä jurpola putki laittaa tietenkin. Eka paikalle ja pyörätetäänpä siitä tuo lemmari semmoisen asento, että sitä pääsee tältä yllätä päin pyörittelemään. Ei tarvitse tuota laittaa vielä kiinni asti sitä. No. Miksi se ei pyy? Onko se semmonen vasittu? Ei, kyllä se ei pyy. Niin pystyy tässä vielä pelaamaan näistä saksista. Suhapi sitten joo. Tuore pitää nainaa jättää tuonne vielä. Huohotin. Mä esimerkiksi sähköjohtojen paikalla. Ei unohu. Siviilipihit sieltä pois. Kuin mahdon minä tuolta rettiin kaikkia irti. No. Ei kyllä siinä mahtaa olla. Eikä oo öljyä putkissa. Ilman filtteriä en hoksunut öljynyt tilata, vaan on kyllä hirveen paskanen. Pyssyköhän tuo paikalla. Pakko katson pyssyäkö, se pysyy tuota paikallaan, kun näin reikin tuota ylöskin. Minsähän menee tuo. Huohotin putki, menneeköhän se tuo, no mihin se meni. Ei tullut katsottua. Ja kun se menee tuonne ulkopuolelle, pitää mennä vissiin. Niin. Tuolla oli jossain se reikä, mihin se menee kumit. No nykäisin, että minä sen jostain irti. Ei se vasta. Mihin se tekee? Se on huohotille, kun tuolla vissiin väärässä. Se tekee nyt korven. No. Mistä se jäi kantaa? Mitäs vittu?
Niin se jää tuo satanan kumi tuohon. Pitääkö ne olla tässäkin? Pitääkö ne panna vähän tuota karampaa suihkautta, niin se luiskaa. X1R tietenkin, mitään muutakaan. No siinä, ei se kyllä tuuhun kyllä ei tarvitse. Tietenkin, ei ole maksettu mainos. Voi maksaa tästä, jos haluaa. Elikkä, minne se menee nyt se? Onko se tosi, että pitäisi tuonne reikään mukaan mennä? Helvetin kondensaatioputki. Ei se mitään. No nyt ei se. No, se auttako laittava luikkari. Airfilsu siihen. Sitten kun tämäkin jossain vaiheessa laittaa. En. Ei vissiin. Mukaan. Tämä on varmaan. Pannaan niin rakoohon pannaan. Se on siinä. Se on siinä eikä missä. Niin mä sanoin, mennään jo aikaisemmin. Mitä muuta? Kuinka mahdoton tästä jääpi ylimääräisiä osia? Tuo. Ja tuo, katsotaan, mä saanko me tuolta alhaalta sitä. Sehän tämä tippuu, tämä nokka muuten varmasti tuonne. Se tippui jo äskettäin. Mä katkasin kuvaukset tästä ei näkynyt sitä vielä. Nyt on hyvä pääsee tuolta. Hän kestää kiristää, kun se on metallia vasta. Tai se kiristyy niin pitkin, kun se pyyhkyy. No siinähän menee kaiken mama. Läpähtäjä. Lähteekö? Tuota ei vielä tuota laiteta. Juutuu. Vai joko minä sen laitan? Häh, pistin. On tulla alla yksi ruuhi. Puoritella kiinni. Pikkusen yli 2 litraa on tippunut keskikulutus tälle, kun minä oon. Paljonko minä tällä lomaa aikana ajan? Saan 80% maantia ajoa. Minä olen varmaan 2000 kilometriä. Ja nyt lähden sinne Riikaan, niin nyt näkee niin kunnolla matka-ajoa. Täältä tulee 1200, oliko se 10 kilometriä, kun se oli siihen hotellimpi. Mä
tuota. Se on vähän liian raju veto vettä tuota. Tää ei kehtaa niin lomalla lähteä urakoimaan. Ajaan niinkö pätkissä, minä varmaan ajan tiistaina tuonne tuun Ouluun. Siinä on yhden yön ja keskiviikkona ajelee sitten Helsinkiin ja sitten tuota iltalaiva otin Expressillä, menen yli sitten tuon Tallinnaan ja olen sitten siinä niinkö yhden yön, niin siinä tulee niinkö tavallaan yksi hotelli yöpyminen sitten välissä. Torstaina sitten ajaa Riikaa ja no siitä ei koko 300 mitään sitä. 300 kilsaa Riikaa matkaa. No. Nyt sitä. Ja mulla sunnuntaihin asti on hotelli siellä sitten, eli 3 yötä on hotellissa. Ja suosittelen tosiaan niin käyttämään noita varauspalveluita. Mä näin tuon booking.comin kautta aina. Otan ihan kaikki niinku majoitukset. Lentoja en ota siitä. Niinku majoituksia on varmaan 10 vuotta varannut. Sieltä tulee aina niitä hyviä niitä tarjouksia sitten. Tarjouksia, niin nyt oli 4 tähden hotelli ihan siinä keskustassa. Se oli mikähän Radisson Park Inn, vai mikähän se oli se hotelli. Se oli yli 300 €, oli 3 yöltä se majoitus. Niin ne upgradersi minut siitä halvemmasta hotellihuoneesta, niin parvekkeelliseen, missä on jokinäköala. Semmoiseen luksus, niin kuin jonkunlaiseen sviittiin. Hinta tippui 226 €. Itse asiassa Alahärmässä, kun oltiin silloin, niin Vaasassa, kun oltiin silloin se yksi yö, niin Vaasassa maksoi hotelli 226 € yhdeltä yöltä. Ei minusta hirmu hinta ole kyllä 4 tähden hotellilta. Jätän tämän nuotuun käydä testaamassa. Lähtee ylös käyntiin. Paniinko minä kaikki kiinni? Tuo oli vaan huohotin putkista, minä vähän kaltoin kohtelin. Ensin kun luulin, että se on vaan nyppästä irti, mutta eipä se ollutkaan nyppästä irti. No joo. Täällä on meitä 7. Täytyy vielä siivota tuo aalto. Saapi tuota lonkeroa ja olutta ostaa superalkosta. Tuota. Ei ainakaan vielä syttynyt vikahavalle. Näkö te sytykkö siellä? Alipainin jutska, niin eihän se... Jarruvalo heti syttyy. Katsotaan ahtaako se mittaa, vaan kahtaako se, vaan mitä se tekee. Varmaan loukkoon aihe, että pääseekö tästä pihalta pois. Katsotaan. Onko se siivet nolli?
sitten. Mä nähdään jonkun sähkötoimisia ne anturit, niin... Sehän saattaa olla, että se sitten välillä heittää pellaamasta ja pellaa. Se on vittu, mä näköisen ohitustilanteessa menee se vikatilaan. Se alkaa hehkuun merkkivalo vilikkumaan ja... Tuot. Se menee aivan hengittömäksi tämä auto. Ei se siinä ole se vika. Nyt se teki se. Elikkä se on se toinen. Päin siinä mikä vieressä on. Pitää se katsoa tuota tyyppikirjasta se. Se menee aivan menee hengettömäksi tämä auto. Ja sitten kun siitä ei jää tuota... Tai siis jääpi siis vikakoodi siitä. Mutta tuota... Minun käsityksen mukaan siinä on niin samalle vialle on kaksi anturia. Tai niitä vain ne säijin tähän. No siihen pitää tilata se toinen. Ei hirmu kalli. Tuo oli 23 euroa oli tuo. Päästä noita osia laittamaan. Pitää tuota... Jääpöyminen on... Niin jos Virossa kävi torstaina silloin... Hakemassa tuota... Mikä se on auton motorilta, vaan mikä se on se... Varaosa liike, niin aeromotorihan se on. Minä tiedän, onko niillä tehtaan myymällä tai paikan myymällä siellä, että mistä käydä hakkeen. Käydään hakemassa siihen lisää noita osia. Ne on siellä kolmasosa maksaa mitä täällä. Semmon. No tämmönen oli tämä korjausyritys. No joo, nytpä ne on kamppettu. Gasailtu. Ja kato alakuviikosta leikata nurtsia. Se menee sitten, jos jättää leikkaamatta, niin puolentoista viikon, kahden viikon päähän. Semmosta. Vois melkein kesälomaan ekat. Humanterit vetästä. Ei oo koko kesänä lomalla oot tullut tissuteltu. Ihan hyvä. Kaikkihan on ollut tuossa menoen. Menoja on ollut, mutta ei oo tuloja. Semmoinen. Nuohojakin kävi sillä viime viikolla. Alakuviikosta se kävi. Sille piti porttaa tuo. Porrutaan siihen kyhätä pystyyn. On täällä kyllä lakivaatti. Nämä on kyllä semmoinen... Nämä on melko jämäkät. Nämä on vähän semmoiset rimpulan. Rimpulan tyyliset, mutta se tuota... Ja kun se on tuommoinen enempi kirkkotalon tyylinen tuo... Kattoratkaisun. Niin. Pitää olla tuota jonkun näköiset paruttattu. Ei oo ihan tasakatto mihin kiivet. Pasuurin torvetkin on siinä.
on tullut mulla autossa on ne tuota nuo ne ohjausbokset, millä soitetaan torvi. Täällä alkaa mulla tuota tässä tiskikone tyhjentämään ja kädet pesemään ja panna kahvit valuumaan tuossa. Alkaa suunnittelemaan lähteä käymään kaupassa. Semmosta. Katsotaan.